Tervetuloa asiakkaan omatoimiseen osanvaihtoprosessiin. Tämä video antaa vinkkejä onnistuneen osanvaihdon suorittamiseen. Varmista ensin, että työpisteesi on siisti. Ennen kuin alat työskennellä laitteen parissa, varmista, että se on irrotettu pistorasiasta. Älä poista varaosaa antistaattisesta pussista, vaan pidä se siellä, kunnes olet poistanut vaihdettavan osan. Varmista, että olet maadottanut itsesi ennen kuin kosket varaosia antistaattisessa pussissa, jotta staattisen sähkön purkaus ei vaurioittaisi komponenttia. Maadoittamisen voit hoitaa asianmukaisesti kytketyllä ESD-rannekkeella tai vaihtoehtoisesti koskettamalla seinäpistorasian maadoitustappia 2 sekunnin ajan, jos saatavilla. Voit myös koskettaa jotain muuta metallipintaa, jota ei ole maalattu ja joka on kytketty maahan lähiympäristössäsi. Voit esimerkiksi koskettaa metallilaitteen, kuten pesukoneen maalaamatonta osaa tai jääkaapin saranaa. Varmista siis, että olet maadoittanut itsesi ennen kannettavan kuoren avaamista, jotta sisäiset sähkökomponentit eivät vaurioidu. Laita viallinen osa heti antistaattiseen pussiin. Tarkista tukivideomme kanavalla youtube.com/hpsupport. Seuraavat ohjeet koskevat vain palautettavia osia. Jos viallinen osa on merkitty palautusohjeissa ei palautettavaksi, hävitä se vastuullisesti. Kun asennus on valmis, pakkaa tai lähetä vanha osa takaisin HP:lle. Käytä palautusetikettiä, jonka pitäisi olla muovitaskussa sen laatikon kyljessä, jossa varaosa toimitettiin. Jos palautusetiketti puuttuu, kysy neuvoa HP-tuesta. Lue palautusohjeet huolellisesti ja liimaa kuljetusliikkeen palautusetiketti alkuperäisen toimitusetiketin päälle. Voit ottaa yhteyttä kuljetusliikkeeseen puhelimitse, ajoittaa noudon verkossa tai jättää osan kuljetusliikkeen vastaanottopisteeseen, jos saatavilla. Kertauksena. Varmista, että virtajohto on irrotettu pistorasiasta. Älä poista varaosaa antistaattisesta pussista ennen kuin olet valmis vaihtamaan osan. Varmista, että olet maadoittanut itsesi ennen vaihtoprosessia ja sen aikana jollain aiemmin mainituista tavoista. Ja lue tarkkaan palautusohjeet, jotka löytyvät laatikon kyljessä olevasta muovitaskusta, jotta tiedät, miten viallisen osan kanssa edetään. Näiden ohjeiden noudattaminen tekee vaihtoprosessista sulavamman.